No niin, Veikkausliigan ensimmäinen kolmannes on saatu päätökseen juuri päättynyt, tai 15 minuuttia sitten päättynyt Rovaniemen Palloseura ja Helsingin jalkapalloklubin välinen ottelu. Klubin 4-1 voittoon paikalla päävalmentajat Mika Lehkosuo ja Juha Malinen. Ja aloitetaan suoraan kommenteista vierasjoukkueelta. Maaliputki jatkui tälläkin kertaa. Mutta kokonaisuudessaan, oletko tyytyväinen tällä hetkellä joukkueen hyökkäykseen? Kyllä me menetettiin tosi paljon palloja erilaisten asioiden takia ja vielä enemmän missattiin niinku 1000 taalan maalipaikkoja, että me ei olisi pitänyt 10 maalia tänään tehdä, että tästä voisi olla jotenkin tyytyväinen. Mut 3 pistettä pitää olla, näytettiin kuitenkin, että me oltiin niinku selkeästi parempi joukkue ja haettiin 3 pistettä. Pitää olla nöyränä kuitenkin, että me esitys oli sen verran hyvä, että haettiin kirkkaasti ne pisteet ja ei tätä Rovaniemestä sitä niin aina pysty tekemään vuosien saatossa. Nämä on aina vaikeita pelejä, joten pitää olla kuitenkin silleen nöyrä, vaikka kyllä me paljon parempaan pystytään. Kyllä tässä näki, että meillä on 2 väsynyttä joukkuetta oli kentällä ja silloin se menee vähän tommoiseksi aaltoiluksi pelaaminen mutta mä luulen, että molemmat joukkueet ihan mielellään menee tuommoiselle pienelle lepotauolle nyt ja vähän treenaamaan sen jälkeen ja sitten taas jatketaan. Entä ottelun puolesta noin muuten, mitä jäi meille siinä, ehkä siihen teidän 1-0 maalin saakka, niin hallinta ei täysin kuitenkaan klubillakaan ollut. Joo, niin kuin sanoin, paljon tuli pallon menetyksiä, mutta en tiedä montako, ei meillä varmaan tällä kaudella vielä noin montaa 1000 taalan paikkaa kuitenkaan ollut tässä pelissä tai missään pelissä, että niin kuin sanottu, että se on, meidän pitää kyllä parantaa siinä viimeistelyssä mutta niin kuin sanottu, pitää olla myöskin nöyrä. 3 pistettä haettiin ja 4-1 selkeä voitto, niin tästä on hyvä taas jatkaa. Kyllä näin on. Sitten katsotaan toimittajapuolen kysymyksiä. Mulla ei ole. Sulla on hyvä tilanne. Pystyt kierrättämään pelaajaa riittävästi pelitasonassa. Niin, ei vaihdettu yhtään pelaajaa sitten edellisestä pelistä. Että. Niin vaihtaa kentällä ja pitää voittaa penkillä opiloni esimerkiksi, että on aina hyvä tilanne, että paljon tahansa loukkaantumisia. Meillä on muutamalla nuorella pelaajalla pieniä vammoja, mutta hyvin vähän. Eli kyllä meidän sellaiset pelaajat, jotka nyt tällä kaudella eniten tässä pelannut, niin on kaikki terveenä ja siinä mielessä joo, on. Kyllähän meillä tuolla penkilläkin istuu monta aika laadukasta pelaajaa. Sitten ei tullut medialta muulta, niin siirrytään kotijoukkueen päävalmentajaan Juha Maliseen. Ehkä vielä sen 3-1 tilanteeseen saakka, niin jälleen voi sanoa, että niin klubin maalit ehkä hiukkasen, ainakin 2-3 maalista hiukkasen harmittavasti tuli. Joo, ei lopputuloksia ole mitään huomauttamista sillä lailla, että pelaajamateriaaliero on niin kuin aivan valtava. Mutta meillä oli vielä niin kuin tähän peliin kyllä aika haasteellinen lähtökohta muutenkin. Aamuasti piti odottaa, että ketä saadaan kentälle ja sitten varsinkin HJK:ta vastaan niin kuin pelitapa pitäisi olla hyvin selkeä. Siihen me pyrittiin ja aika ajoin pelissä oltiinkin niin kuin varsin niin kuin hyviä jopa. Mutta kun sitten niin joutuu vielä muutoksia tekemään aika alussa ja tulee semmoisia niin kokoonpanoja, että ei niin koskaan lähellekään pelattu semmoisilla, niin se on vaikeaa. Mutta suurin ongelmahan meillä on kuitenkin tuossa, että meillä on aika paljon, meillä on paljon nuoria pelaajia, mutta paljon pelaajia, jotka ei ole tottunut ikään elämässään puolustamaan. Ja sitten jos tämmöinen HJK:n tasoinen vahvalla itseluottamuksella palloa pelaava joukkue tulee vastaan, niin siellä pakostakin tulee niitä virheitä. Ja meidän tehtävä on nyt vaan tässä kauden ensimmäinen kolmannes on mennyt, että 2 seuraavaa kolmannesta, niin meidän pitää niin pystyä parempiin puolustusesityksiin ja yhtäläisempiin esityksiin myös sitten, kun me voitetaan pallo. Tänään oli niin hyviä jaksoja, mutta että
siihen nuoruuteen ja siihen niin kuin taustoihin liittyy myös se, että siellä on, nyt on 10-11 peliä kun on pelattu, niin joltakin nuorelta on jo niin kuin liekki sammunut. Ja se ei ole niin kuin hyvä juttu, että nimeämättä ketään, mutta siinä oli, me pelattiin niin kuin käytännössä meidän silmi 9 miehellä pelattiin eka jakso. 2 kaveria niin kuin selkeästi on jättänyt omat vahvuudet käyttämättä ja on omasta mielestään löytänyt uusia vahvuuksia, jotka liittyy puhumiseen, seisoskeluun, odotteluun, jahkailuun. Ja niillä vaan ei niin kuin sitten menestytä. Puolelta tultiin kyllä kentälle mun mielestä taas niin kuin ryhdikkäästi ja pystyttiin kivasti luomaan painetta, mutta että pojat oli tosi pettyneitä niin kuin tuomarin. Mä ollaan, niin kuin, että tähän ei ratkaise peliä, mutta että siellä kokenevat pelaat niin kuin tosi pettyneitä siihen, kun ei tiedä, että miten ne vihelykset tulee ja mitä saa tehdä kulmissa ja mitä ei. Nämä maalit sinänsä oli niin kuin alusta lähtien, että törkeä oma maali oli ensimmäinen. Siinä mä haluan niin kuin lomaani käyttää siihen, että mä niin kuin etin selityksen sille maalille. Sitten niin päästään kaventamaan ja ollaan niin kuin mukana pelissä. Se rankkari oli todellinen lahja kyllä. Mutta että näitä tulee silloin, kun ei ole semmoinen formaatti, kuten esimerkiksi HJK:lla tänään oli, niin silloin niitä vaan tulee. Ei voi mitään. Se pitää vaan jatkaa töitä. Onko tämmöinen henkimaailman juttu, että painaako väsy? Varmasti. Sitten oikeastaan itse pelistä, miten sinä näet klubilla ennen ihan viimeisiä tuloksia, että jossakin vaiheessa oliko 15 minuuttia pelien jäljellä laukaukset klubille 22-6. Mutta aika paljon laukovat kaukaa. Menikö siinä mielessä niin osittain puolustaminen? Siis me ei olla valmiita niin kuin HJK:n kaatoon tämmöisessä lähtökohdassa. Se on vaan niin kuin fakta, että siinä tarvitsisi niin kuin monen asian myös tuuripuolella kääntyä, jotta sitten saadaan ehjä 90 minuuttia. Mutta se on niin pieni todennäköisyys, että me pystytään oikeasti HJK haastamaan. Nyt toivottavasti loman jälkeen me saadaan niin kuin nämä pelaajat, jotka meillä on, niin käyttöön, niin silloin saadaan pientä kilpailutilannetta tähän joukkueeseen. Joka tapauksessa meidän tavoite on seuraavalla kolmanneksella olla pikkusen parempi kuin tällä kolmanneksella. Nyt tuli 12 pistettä, 1 pisteen keskiarvo plus muutama siihen, niin sillä säilyisi sarjassa. Mutta liian lähellä kuitenkin sitä viivaa olla. Kyllä, sitten medialta kysymyksiä. Kysyksiä Eseltä, että mitä se mietti sinä? No en sitä tilannetta, koska mä olin kyllä pettynyt siihen niin kuin 45 minuuttiin jälleen kerran, että mitenhän niin kuin intohimo, joka on näkynyt ensimmäisellä kierroksella, niin se puuttu, joka näkyy niin kuin kaikessa tekemisessä. Että siellä alkaa nyt niin kuin vahvuudet olla niin kuin vähän näkyvissä, kun niitä oli alkukaudella aika paljonkin. Että en mä siihen yksittäiseen tilanteen puuttunut. Eikä hän itsekään puhunut mitään. No ei hän enempi niin kuin kuunteli puolella sitä. Onko toinen jo peliikki on samoin Timo? Sitähän voi arvailla, mutta toiselta pelaajalta puuttuu täysin oma vahvuuden käyttö. Yhden kerran tapahtui tänään ja siitä tuli maali. Tai maaliin johtanut kulma. Mutta ei pojat pahuuttaa varmaan ja toivottavasti tee sitä, mutta että kyllähän tänään niin, sitten taas HJK:n pelaaja Saku Ylätupa niin oli hyvällä jalalla liikkeellä ja otti niin semmoista myös puolustusroolia silloin, että ja häntä jouduttiin paljon rikkomaan ja se osoitti taas sitä, että hän oli niin aika vahvasti latautunut tähän ja pelasi vahvuuksella. Onko kiveen hakattu, että ei tule enää? On. Meille ei tule uusia. Päinvastoin se voi olla liikenne vähän toisinpäin. Mulle riittää. Kiitos. Joo, kiitos. No niin, tsemppiä. Joo, voi.